Huomenta, poikaa. Hei! Mitä helvetti, et sä osaa koputtaa? Saako tulla? Ei! Huomenta. Huomenta? Onks nyt aamu? En mä oon mennyt vielä edes nukkumaan. Justiinsa juu. Hei. Nyt kuule ylöspäivän askareisiin ja aamupalalla. Anna mun nukkua edes hetki. Hei poika, luota muuhun. Haudassa sä kerkeet nukkumaan. Nyt nouset ylös sieltä ja faijas näyttää, millaista on oikeiden miesten mökkielämä. Saanko mä nyt hoitaa edes tän homman loppuun? Totta kai. Satoiko kuulee muuten yöllä mitään outoja ääni tosta ulkoa? Siis ihan kun mä olisin kuullut, että joku olisi ehkä hiippaillut siellä. En kuulu mitään. Nyt voitko mennä siitä, niin mä pääsen... Joo, okei. Mut hei, 5 minuuttia. Ja aamupala pöydässä. Moi. Täällä on sulle kuule oikein miestä ja aamiainen kananmuna. Sä et tainnut muistaa, että mä oon vegaani. Äiti keittää mulle aina puuroa aamussa. Puuro? Okei. Okay. Jos ei muna maistu, niin maistuuko makkara? Sinappi? Ei maistu. Mä oon vegaani. Kuule, meidän pitää varmaan käydä sitä kaupassa uudestaan. En mä tiedä nyt tämmöisestä sun suuntautumisista. Mut mikäli nuori herra juo mustaa kahvia, niin sitä löytyy. En mä jotain kahviakaan joo, mutta jos sulla on vihreitä teitä, niin sitä mä voin ottaa. Kun ei mulla oikein oo. Mä oon tosi pahoillinen. Mä en yhtään muistanut, että sulla on toi. Ihan sama. No, käydään kuule kaupassa tänään ja mitä jos mentäis nyt sitten tekemään pieni aamupulahdus? Ihan sama. Ja turha toi sun itkusta paitsi siitä, että mä en oo sua muistellut tai ajatellut. Silloin kun sä synnyit, mä otin sun nimen mun olkapäähän, että sä olisit aina mun mukana. Mun nimi on Pekka. Oi vittu. Mä sanoin sun mutsille, että antaa nimeksi Sam, koska Agnuksenkin pojan nimi on Sam. Mutta pieni aamupulahdus. Se tekee aina hyvää mielelle, miehelle ja mielelle. Sinne vaan. En mä oikein tiedä. Mulla on nyt jo valmiiksi tosi kylmä. Tää raitistaa joka aamu sun mieleen. Mulla on niin, toi näyttää niin... No isä joutuu näyttää joka juttu. Ja rokki soi! Noniin, sinne vaan. Joku. Mulla on te... Joo, sinne! Hei, sinne! Eiks tää hyvää? Tää on tosi hyvää! Juttu on! Apua! Perkki, huppa! Tuossa on! Pekka! Sam! Mä olin sanomassa, että mä uida! Mä saa uida! Nykynuoret, saatana! Mistä sanon? No niin, tässä on tää kirves. Ootko huomannut, tuo on kotka pesimässä? No en oo huomannut. Ajaa, hei. Eikö se ollut toista kirvestä? Niin, mä ainakaan näin. Mulla on vähän semmonen tunne nyt, että se on varastettu. Joku on käynyt täällä viimeinen varkaissa. Okei. Mut nää on vaan vanha isäukon juttuja. Hei!
Kirves käteen siitä ja teet selvää tosta halkasta. Minä? Sinä. Okei. Mitä sä teet? Tätä. Anna kuisas näyttää. Kato. Tukeva ote tästä saatanan kirveestä. Asento. Katot halkoa silmiin suoraan, kun tapat sen. Leveä haara-asento. Isku ladataan näin, että tuossa kattoon kuitenkaan. Ja tästä lähtee. Ja tapat halon. Okei. Ei oo vaikeeta. Uusi yritys. No niin, jessaa, mä oon mennyt. Hyvä. Kyllä se siitä, eikä tarvi edes mennä Mehiläiseen. Saatana mun jalka! Mitä helvettiä? Ah! Mihin sattu? No jalkaan, ei saatana! Näytä. Ai! Kokeile liikkuuko varpaat? Mitä? Liikkuuko varpaat, saatana? Liikku vielä sitten! No sitten ihan kaikki hyvin. Ai vittu, lähetään mökille jo! Ai saatana! Näin ne soitti silloin kasarilla. Hei! Tiedätkö mitä seuraavaksi tehdään? No otanko vaikka päiväunet? Ei mitään päiväunia kuule nyt. Tehdään meille lounasta. Kalaa. Tiedätkö mitä? Mennään kalaa. Syötkö se kalaa? No itse asiassa kalaa mä voin syödä, koska mä oon pekto-vegetaristi. Ai sä oot semmonen. Oispa susta tullut kitaristi eikä mikään pektovi-kitaristi. No niin, nyt kuule perseille sieltä sohvalta ja haetaan onget ja lähdetään veneelle. Okei. Se olisi kuule kalastushommia sitten seuraavaksi. Siitä vaan. Vie käteen ja anna palaa. Anna tänne se. Jumalauta. Eikö ne sijaisisät ole opettanut sua kalastamaan? No ei ollut semmoista. Joo. No, anna kun isäs näyttää. Tuosta noi ja sitten lähtee. Täydellinen. Mutta isäskin. Eikö niin? Eikö täydellinen isä sua? Häh? Ja mullahan ei yleensä tarvi mitään kalaonnea toivoa, kun joka kerta nappaa ja syö. Sama kuin yleensä kun meikäläinen lähtee kattoon baareihin, niin siellä näitä. No, kyllä tiedät mitä tapahtuu. Sitten kalakeittoa. Ai, nyt tulee jotain! Kaislahauki, mutta ootko itse saanut kaislahaukea sitten? Et ottanut saada? Haluatko yrittää saada? Ota siitä auki käteen ja hei, silleen myö tehdään, että Jos ei tuu vonkaletta, niin kyllä nää munat jää pataa. Ai vittu! Nyt! Sori. En. Mä vaan oon huono tässä. Otahan vittu multa pois nyt selästä toi. Ei kai satu. Ei tämä satu. Sattuu vittu, ei. Ota se nyt, no okei. Noin! Anteeks. Vittu! Tosi mieltä itkästä. Muista se. Aina kun vituttaa niitä, näyttää silloin kiikareista ryypää. Eikö ennen kalastelut ollut siinä? No niin, eli seuraavaksi heitetään sitten vähän tikkaa, pientä kisailua luvassa kuule poikaseeni. Häviä ja lämmittää sauna. Onko ok? Ihan sama. Jaa. Siitä kato, tikat käteen ja keskelle keksintöä pitäisi osua. En mä nyt mikään idiootti ole, mutta siis näin läheltäkö me heitetään? Vähemmän puhetta, enemmän tekoja.
Pitäisikö kuitenkin heittää vähän kauempaa? No, tässä nyt oli kaikkea tuulta ja kaikkea. Anna isos näyttää. Meet seisomaan, hei! Anna kun isäs näyttää, miten sitä löylyä heitetään. Kato näin! Näin sitä viskotaan sitä löylyä. Kuule, hei kääkär, otta vähän happea. Ei helvetti. Onko täällä joku naisten vuoro käynnissä? Huomenna mun luona 9:00. Mä meinaan ihan yksi. Nyt mä saisin purtaa! Nyt taas. Ei ku aamupala oli valmistaja, jäin kattoon tuohon avaimen reikään vähän kuuntelemaan, että miten sä sitä hommaa hoidat, niin ajattelin, että faija voisi vähän näyttää, miten se homma tehdään. Eikin se!